Hyvä hankkeen resepti. Hankkeiden tarkoitus on kehittää ja parantaa asioita alueellisesti. Hankkeet voivat olla hyvinkin erilaisia, jopa suorastaan aineettomia. Ideoi, kehitä jotain aivan uutta. Tavoittele suurempaa. Laita sekkaan runsaasti luovuutta ihan oman maun mukaan. Onnistunut hanke koostuu konkreettisista tavoitteista ja toimenpiteistä, osaavasta tiimistä, yhteistyökumppaneista, täsmällisestä budjetoinnista. Sitoudu, verkostoidu, toimita se mitä luppaa. Lisää joukkoon positiivista asennetta ja reippaasti onnistumisen tahtoa. Hyvän hankkeen tulokset jäävät elämään. Niillä on positiivisia vaikutuksia. Hankkeen synnyttämästä toiminnasta ja tuloksista voi muukin hyötyä. Jaa tietoa, jalakaudu, kehitä ideasi eteenpäin. Tarjoile kypsänä, älä anna vettäytyä liian pitkään. Lisää tietoa hanke-eväistä ja hyvän hankkeen reseptistä.